Terve. Kävinpä sinne sitten menneellä viikolla katsastamassa Karinan ja ajatellaan nyt sitten, että paljon se tuli maksaa, kun vikalista tietysti pitää hakea, mutta niin mä vein sen tuolla hovikorjaajalla, niin ensin ja katsottiin niin kuin valot ja tämmöiset ja sitten sen päästötodistuksen mä olin hakenut jo syyskuussa jotain, että se oli niin kuin hyvä ja se on jo puoli voittoa ja sitten hovikorjaaja katseli, että ok näs ja siinä oli sitten Repsikan puolen parkkivalo, se vaihtui siihen ja sitten toisen puolen rekisterivalo, niin se oli niin kuin ainoat, mitä siihen, se oli 20 euroa ja sitten se päästötodistus oli 30 euroa, niin se on 50 euroa, oli siihen mennessä niin kuin sitten ollut kuluja ja Muuten silloin, kun mä tein sen videon siitä auto-ongelmia ja mä kirosin akkuja ja kysymys oli loppujen lopuksi siitä, että siinä oli laturihihna siis. Se näytti päältä ihan hyvältä, mutta siinä kun se on neliurahihna, niin kolmesta mennyt. Siitä se johtui, että se akku loppui, kun ei se ladannut niin kuin tarpeeksi ja niin poispäin. No joo, mitä sitten tähän mennessä oli mennyt 50 ja sitten mä menin katsastukseen ja se oli 45 euroa, niin se on sitten 95 euroa. No, sen mä tiesin, että tuulilasista tulee sanomista, koska siinä oli viime talvena se on reiästä lähtenyt jostain nastan iskeämästä, niin oli lähtenyt pieni sinne Repsikan puolelle tämmöinen halkeama, mitä ei silloin vuosi sitten katsastuksessa laskettu, mutta viime talvena se sitten meni näin. No, sitten siinä oli toisen puolen niin kuin palkissa pikkasen niin kuin sormet meni läpi tyyliin, että se oli ainoa sitten, mitä siinä katsastuksessa, niin se hitsausjuttu ja siitä tuulilasista tuli vaan niin kuin korjauskehotus ja löysin sitten hyvä hitsaaja ja se oli niin kuin 120. Sitten uusinta katsasta tuli 25 euroa, siinä tuli sitten 240 se juttu ja sitten se tuulilasin korjauskehotus, niin no, sanotaan maksimissaan 300 tuommoinen tuulilasi ja kyllä mä sen vaihdan ihan sen puoleenkin jo, että se on sillä lailla niin kuin kulunut semmoiselle pikku hakkaamille, että kyllä se hyvä vaihtaa on muutenkin. Niin. Sitten loppujen lopuksi ei sitä tullut kuin pikkasen päälle 500 sitten yhteensä, mä en tiedä, mä heitin ihan semmoisen niin kuin maksimihinnan sille tuulilasille, niin sitten loppujen lopuksi, kun laskee silloin nyt nippanappa 400 000 ajettu tuolla Karinalla ja viime vuonna mun meni suurin piirtein saman verran siihen, kun siinä oli helmahitsausta ja kaikkea tämmöistä, että sanotaan näin, että nytkin kun siihen menee maksimissaan, mutta suurin piirtein 500 pyöreästi, niin eihän sillä hintaa saa minkäännäköistä katsastettua autoa ja muuta. Ja sitten toi on hyvä, kun se mikä niin kuin vuosi sitten mulla hitsasi sen toisen puolen helmaa, niin se ei ollut enää pelipaikalla. Se oli lopettanut ja löysin sitten uuden ja juteltiin sen katsastusmiehen kanssa. Niin sanoi, että hitsareita on vaikea löytää nykyään siis sillä lailla, koska kaikki uudemmat autot on kai niin kuin muovia suurin piirtein, niin. Mutta Karina on mennyt katsastuksesta läpi ja taas vuosi ajetaan ja ei tässä sen kummempaa kerro sitten vaan mitä se tuli niin kuin maksaa tämä
että sai leiman plus sitten tämä korjauskehotus, niin ei paha mun mielestä. Mutta tämmöistä autoilua tällä kertaa sitten taas ja kiitos kun katsoitte ja palataan seuraavien videoiden parissa aikaisten taas muuta kuin morjens.